raw and uncut. Rintatreeni, chest training. Seurataan tänään meikäläisen rintatreeniä alusta loppuun asti. Leikkaamaton, editoimaton. Let's do it. Lähdetään penkkiin tekemään. Meijossilla vaan ollaan Myyrin kuntokeskuksessa. Tehdään tänään pyramidin rintaa penkissä. Noustaan lyhyillä seteillä ylös. Tehdään siellä pari sarjaa ja tullaan isommilla pudotuksilla alas sitten. Sekä kriakarn. Keeps you going. Se taisi olla joku toinen merkki se. Kameran takana viitsi. Rusahti kivasti rinnassa, niin tietää, ettei saa vaan keskellä, niin sieltä aina kinnaa joku juttu. Ja sitten tuossa alkulämpäreissä niin pumppaa tolleen reippaasti, niin sieltä kuuluu semmoinen. Sitten kun se on rusahtanut, niin sitten ei enää haittaa. Kaikki on ok. Se on merkki, että saa nostaa isommilla raudoilla. Okei, sitten varmaan isompaa mahdollista. Venytellään pikkasen rintaa, mutta ei mitenkään pitkiä venytyksiä. Ei katkaista verenkiertoa liian pitkäksi aikaa lihaksesta. Ja toinen puoli. Mä en ihan hirveästi venytyksiä tee rinnalla kesken sarjan, mutta jonkin verran.
se saattaa aukistaa kyllä loukkaantumisen, kun se liikaa venyttelee. Varsinkin jos se ei ole ihan lihas lämmennyt. Ja sit saa. Tuota jos tulis 10. Otetaan sillä vitonen. Onko se ok? Aha. I don't care. I'm just filming. Joskus jos on semmonen vähän sen väsynyt fiilis, niin mä saatan nousta paljon hitaammin. Sit jos on hyvä fiilis. Hyvä fiilis niinku nyt, niin mä nousin ehkä vähän aggressiivisemmin isompiin painoihin. Painossakin lukee The Incredible Hulk. Jos se vaikka antais energiaa. Niin semmonen niinku virtoo silleen räjähtäen. Katsotaan jos seuraava paino. Jos se on vaikka lämpimästi pikkusen. Useasti menee penkissä mulla jumiin epäkkäät ja sit nää pienemmät lihakset sieltä lapallon alta. Varmaan sen kun jätään niin kasaan noi lavat, niin siellä saattaa jotenkin muljahtaa. Ja sit saattaa olla niskat kipeät pari päivää. Yksi 50. Samanlaisen 15. Mä olen pedantti siinä, että levypaino on samanlainen kuin mä joudun laittaa tää
bodyskulttuurille. Mäkin haluan laittaa tommosen. Nyt jos se lähtee valumaan, ilman vastustusta, tää on kapeempi kuin tää. Ilman vastus on täältä pienempi kuin tuolta ja sitten toi painaa ilman, että se lähtee menee tälleen niin. No, ei haittaa. Sitten vaan punnerataan toiselle puolelle enemmän. Nurkkauksessa aina. Breathe. Eljen välissä. Okei. Jos tuolla nyt yrittäisi ottaa jonkun. Ei kiirettä. Nyt ei ole volyymipäivä. Eikä tehdä Viljeliuksen supersarjoja. Terveisiä vaan. En mä pystyisi edes tekemään sellaisia. Mä piiputtaisin heti ensimmäisen sarjan jälkeen. Mutta kukin tavallaan tyylitään. Kukin tyylillään tai ilman sitä. Vanha viidakon sananlasku. Sä unohdit laittaa lippiksen vinoon. On se vähän vinossa, katsotaan. Se on vähän tälleen. Sitten joku sanoi, että
laitan mikä korvat lippiksen sisään, niin ei todella kiva. No just kivat nää höröttimet. Näillä mennään. Voiko sulla varmistaa mut tuolla? Että mä ihan kuole kameran alle. Tai se olis nyt tietysti YouTube-hitti, kyllä semmonen. Pinkö se nostaa mulle ylös tosta telineestä? Jep, aina vaan. Hyvä, se on hyvä. Mistä se mun rollaattori on? Salilta ulos. Autolle ja rollaattorin kasaan ja takakautta. Nimittäin alaselkä ottaa yllättävän rajusti painetta. Moni jos sanoo, että mikä siinä on, onko siinä joku tekniikassa vika tai haittaako ottaa alaselkää. Eli lähinnä siis alaselän noihin putkiin, eli lihaksiin. Se johtuu siitä, että kun ottaa kunnon kaaren, jännittää kun kroppaa, niin alaselkäkin jännittyy tosi rajusti. Eli se supistaa niitä alaselän lihaksia tosi rajusti. Ja se kramppaa jopa ne ihan tukkoon. Hetken aikaa sattuu aika ilkeästi. Nyt tullaan alaspäin. Se oli hyvä. Mä en ota toista enää tuolla. Se oli jotenkin liian tahmanen. Se nosto, eikä mä oon pitkän aikaa nostanut 160. Ja vähän niinku testiluokosta härnäystä lihaksille. Otetaan nyt 10. 10 molemmilta puolilta, koska otetaan 140. Ja otetaan sillä kysetti. Kyllä näitä sarjoja tähän tulee kuitenkin sen verran. Vitonen oli kuitenkin ihan hyvä. Mä olen tyytyväinen. Toistaiseksi. Pieni paussi. Saadaan syke vähän alemmas ja lähdetään mennä. Se on jännä, kun ylöspäin mentäessä, niin noin pienemmät painotkin tuntuu yllättävän raskaalta. Sitten kun käy siellä ylhäällä ja tulee alaspäin, niin ne samat painot onkin yllättävän paljon kevyemmän tuntuisia. Se on semmoista laskettelua alaspäin. Ylöskiipäin menee aina raskaampaa kuin alaspäin. Okei, ei auta, lähetä tekemään. Kaikki peliin. Sitten vaan painoa pois.
kiihdytään tahtiin. Heti perää pudotus. That's it. So it's in. Raata. Pudotus. Ja nyt toistakin tuli joku. Okei, siirrytään seuraavaan. Tässä on hyvä musa. Olisiko Megadethi? Train of Consequences. Minun penkki vesipainolla. Supersetti. Päiset pudotus paiskotut ja rikotut, hölskyvät levyt. Putoa etuhampaille, niin ei ole kiva. Kesken sarja. Millähän mä ottaisin? Heitä numero! No ei. 70. Mä teen pudotussarja, mä ajattelin, että mä teen isommalla yhden
heitä veke ja heti pienemmällä terää. Kolme sarjaa sellaista ainakin. Miten te, jos rohmu on vähän liian iso ekas. Otan noin 4/6. Mä oon nössä. Mä menen sieltä 50. Ei vittu, mä otan 50. Vittu. Vittu. Eihän näin saa yhtään. Ainakin mä yritän. Sitten mä otan tota radikaalisti pienempi heti siihen perään. Otetaan noin 3-2 puolikkaat siihen perään. Onks ne nää on? Vitu näin nyt painaa. Vieläkin painaa sen pudotussarja tossa on. Saanko kieltä sen kortin tästä ajan pelaamista? Mitä vaan tämä kuuma? Ja sitten olta pääsi oikein. Se iso paino, niin sai ylös, sitten kun vei alas, niin siihen jotenkin tiiotsä, kipeätä otti tonne taas kerran. Se tuntui siltä, että siihen tuukkaa se nytkähti silleen. Varmaan huomasitte se ekan toista kohdalla. Ei kestä paikat. Ei se mitään. Ei se mitään, kyllä se mitään. Laita laastari siihen, jos se auttaa. Äiti aina puhalsi. Ei saa tule enää mitään. Olisikin se noin helppo ollut lapsella? Nyt on pikku Mikla taas terve. Sitten juostiin taas päin seinään.
Nyt vähän otetaan inhimillisempi setti. Se 50 oli ehkä vähän liikaa. Kyllä se nousi sieltä. Jokseenkin. Hei, tää ei karkaa koko ajan. Otetaan 4-2,5. Seuraava. Veni, veni, veni. Hiki tulee huonokuntoisellakin. Oh. Mites se tota Guns N' Roses ja Axl tanssii ja lava esityksessä. Eikö se semmoista aika omintakeista? Tiukat taitsit jalassa niin, ettei mitään intiimialueita jää mielikuvituksen varaa. Intiimialueiden koot jää mielikuvituksen. Ne oli kasari, ysäri, nahkahousu, fetissi. Eturivissä ei ole pelkästään mitään muuta kuin naisia. Ja minä. No ei. Saanko luvan? Ota nyt sit kova sarja tällä semmosin kanssa. Joo. Jaha. Seuraava setti. Olkapää paras. Ei saa millään enää yleensä. It's a very shameful day for me. Very shameful. Oh. Yksi vielä. Tullaan taas vähän alaspäin. Thank you.
mikään semmonen painopoika, joka nostas näitä. Vähän niinku tuolla Japanissa on se sumopaini. Ne on ne koulut sellaisia, että sinne kun mennään, sä aloitat sieltä alhaalta, siivot vessoja ja peset niiden isojen miesten selkiä. Sitten sä nouset hierarkiassa. Joku päivä sä olet se lord siellä, joka istuu vaan ja syö. Poika, risää riisiä. Niin se yhden salillakin voisi olla se painopoikia. Ei siinä taas ihan viisi. Mihinkään me siirrytään? Tässä on vippuvarsikone. Täytyy kysästää, että onko siinä montaa jäljellä vielä. Thank you.
Yhden käden. Tätä on raskas. Tässä on jyrkempi kulma kuin tuon meidän suuri. Elämä on niinku jyrkempi, eli se on niinku enemmän tuntuu vinopenkkimäisemmältä tää. Kun tavallinen. Se keltainen masina siellä. Sprinklerikeskuksessa. Ollaan aika haipakkaita. Niinku meikäläisen mittapuu. Olisiko tahalla ottaa jo painoissa? Ei paljon. Eristää. Se on tehty yhdellä kerralla. Olkapäihin. Tuo on niinku sivuolkapäistä. Semmosta kihelmää. Ei ole ruutia.
Luuti on märkää. Mutta vitu vaikea ottaa ne. Ei saa enää. Risti kestää ajan. Tää tekee kipeet täältä. Ja varmaan jotain rusaa. Okta ne parantaa. Mennäänkö alle tuntiin? Joo. Hyvä. 48. 48. Hyvä. Tästä se vaan ärsyyntyy. Mutta sehän mulla on ollut kipeä muutenkin. Oh, nämä lämmittimet olisi hyvät. Ne näköjään estä mitään vammoja. Paskat lämmittimet. Lupailevat vaan. Katteettomia lupauksia. Ei kai. Mennäänkö seuraavaan? Pidemmittä puheita.
Dude. Olisiko se mones, kun se oli? Kolmas? Joo. Joo, kaksi vielä. Kaksi vielä sitten kotiin. Syömään. Rentoutetaan tätä. Olkapää menee tosi lukkoon tässä. En tiedä miksi. Asenne ei ole. Oikein menee. Niin, olisiko se ollut siinä, kun se otti ensimmäisen sen käsipainon, kato sille oikealle kädelle. Sitten veivasta vasenta kättä siihen kohilleen. Toi on kaikista inhottavin toi vinopenkit ja pystypunnerukset isommilla painoilla, käsipainoilla, niin yksin ottaa ne ylös. Se on se ehkä eniten energiaa vievä. Kyllä on tissilihäksi kunnossa. Sanoisinko. Ei pidä sä näistä liikuttaa. Ei liiku mihinkään. Ei hölsty. Seuraava. Ei voi lopettaa, kun se kuvaa. No se sen penkin jälkeen lähti jo himaan. No ei kai. Mä annan nyt itsestäni kuvan, että mä oon kauhean laiska. Mikä on ihan totta. No, olipa vähän laiska. Tosin mä saan kyllä itsestäni aina irti, kun mä sugestoin itseni semmoseen tietyn vireystilaan. Mä valehtelen itse, että sulla on voimaa, sä jaksat. Ja sit mä uskon itseni. Mä valehtelun. Ouch. Viimeinen sarja. 15 toistoa. Sit on Raw and Uncut. Rinta. Tehty. Mitä me tehtiin viimeksi? Selkä, niin just. Chest. No niin, viimeinen lähtee. Seurasit juuri Raw and Uncut, Unedited, Raw Material. Se oli rintatreeni, kauan meni aikaa. 54 minuuttia. 54 minuuttia, alle tunti. Kuten olen sanonut, yksi lihasryhmä alle tunnissa pitää saada. Ei ole mikään pakko, mutta että, jos siltä tuntuu. Tämä oli sopiva tahti mulle. Ja ensi kerralla sitten taas uusi lihasryhmä. Rowan Uncut, olit seuraamassa täällä Myyrin kuntokeskussa Guns N' Rosesin tahdissa. Kiitos ja nähdään ensi kerralla.